Missähän se Seppo oikein? En tiedä. Kai se sieltä tulee. Mutta siskos näyttää ainakin jo tulleen. Niin. Ootko se komeeta? Äidiltä terveisiä. Kiitos, kiitos. Jaha, sitä purjehditaan sitten avioliitosatamaan. Näin tehdään. Kerät pois. Kun surisee. Nyt on sattumassa paista kulmaa. Eikö tää oo sun hääpäivä? Kai nyt pitää tietää, missä sun mun isä on. Tässä on pientä gränää. Kränää! Siis nyt on sun hääpäivä! Sä oot tullut isänpäivä jotain kränää! Miksi te ette voi tämmöisenä päivänä olla sovussa? Pojan piti saattaa Noora alttarille. En vaan sitten tiedä, että tuleeks. Mitä sä naurat? Ei se tiedä vielä. Mä en ollut tunkilla. Ootteko te... No joo, kyllä sä oot tiennyt, että meidän jutuja pidemmän aikaa. On ihan uutinen. Oletteko te kauan ollut siinä? Ollaan me tässä jonkun aikaa toisen katsottu siitä siinä. Andre. Tässähän on sama kysymys teidän suhteen. No, kyllä me tosiaan seurustellaan. Oho. Meillä on Paulan kanssa asioita. Vaikka Daniela ei tiedä, mitä sun asiasta. Ajaa. No mutta... sanokaa teille. Kiitos. Kiitos. Tosi hieno juttu. Kiitti. No ei sun pitäisi mennä. Noniin, se on Seppo. Kelpaako? No se on kauan morsia. Hei, eikö sä elää nyt tullut? Kai mä nyt mun kaunista morsia tässä aikaa vielä. Wow. Missä Seppo on? Enkä teillä. Mä tulee just perässä. No? Tässä on nyt semmoinen juttu. Niin? Seppo on hankittu. Miksi? Joo. Koska nyt on kutsua Helena. Mä joudun kävelemään sinne alttarille yksin. Mitä sä voit? Mitä sä? Eikä nopeasti aloittaa. Apua, mun täytyy laittaa puhelin ääni. Se on sairaalassa. Vasta äkkiä. Hyvältä? Ai nyt hätikö? Selvä, mä tän. Mulla on löytynyt luovupuolella. Oi Julia. Kai nyt sit mennään. Mä tuun mukaan. Mutta sä kertoo Nooralle. Totta kai. Sulla oikeesti menee. Taas tilata tähän. Et nyt suunnittelis tätä. Kyllähän se sinne alttarille yksin päästä. Ei kuule siitä ole kyse, vaan siitä, että jonkun kuuluu saattaa morsian alttarille. Mä yritin vielä houkutella sen aamulla, kun se ei vastaa edes viesteihin. Sanotte sille, että Helena on tervetullut. Nyt mennään yhdessä sinne alttarille ja sille sitten. Hetkinen. Sä vielä tekstasit Sepolle tänä aamuna. Se kieltäytyi jo eilen. Et viittinyt sitten aikaisemmin sanoa. Ajattelin, että viime hetken paljastuksella pilaa vielä paremmin mun fiiliksen. Nyt viitetään enää jauhaa tästä. Sitä paitsi itse sä pilaat fiiliksen tuolla inttämisellä. Ai onko mun vika, niinkö? Aivan sama. No mene nyt. Perässä jos huvittaa. No en tiedä, huvittaako enää!
Silloin oli löytynyt muualle. Vai niin? Ja sehän kiva. Se oli vaan, että ne voinut jäädä häihin. Mä en tiedä, onko se niin sääli. No miten niin? Kuten huomaat, niin yksihän on tässä seisoo. Missä Noora on? Tuolla se muudettaa huoneestaan. Hyvin alkoi tämäkin avioliitto. Emäntä yrittää oikein olan takana kättä.